Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt jotain tämmöistä, onko tämä sitten positiivista. Aika lailla tämä Loviisan ydinvoimala ilmeisesti on aika hyvin toiminut ja se on saanut käyttöluvan vuoteen 2050 saakka. Sillä edellytyksellä, että polttoainetta saadaan jostain muualta kuin Venäjältä. Ja sen käyttöiäksi tulee sitten siis 70 vuotta. Ja tosiaan se on ollut aika vakaata tämä toiminta ja merkittävä ja kattaa noin 10% Suomen nykyisestä sähkötuotannosta. Meidän sankarimme elinkeinoministeri Mika Lintilä kertoo tästä asiasta. Ja ilmeisesti hän tällä kertaa ainakin puhuu totta. Tämmöisessä maailmassa me elämme. On hyvä kuitenkin, että meillä on energiaa ja kyllä meidän pitäisi olla siinä energiassa mahdollisimman monipuolisia ja meillä pitäisi olla tehoreserviä ja meidän pitäisi varautua erilaisiin ongelmiin ja niihin löytää ratkaisut ja vaihtoehdot. Kiitos paljon ja teille, että olette siellä täällä jälleen mukana. Jos haluatte pohtia näitäkin asioita minun kanssa, jossa on vähän positiivistakin, että joku toimiikin. Ydinvoimalla, Loviisan ydinvoimalla on jopa toiminutkin ihan hyvin. Ja jos tykkäsitte, peukuttakaa. Minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen. Tärkein asia on, että tämäkin video leviää. Ihmiset tulee vähän toivoakin, että ei se ydinvoima voi se onnistuakin, se ydinvoima. Ja se on hyvä varmasti, että jatketaan, jos se on turvallista. Niin eihän siinä ole mitään järkeä ajaa alas, niin kuin on monissa maissa ajettu alas. Nythän Saksakin on ruvennut hidastamaan sitä ja samoin Ruotsi. Eli eihän siinä mitään järkeä ole, että ajetaan, ensin rakennetaan ydinvoima ja kesken kaiken ajetaan se alas. Kyllä sitä energiaa tarvitaan ja jos ydinvoima laitos on toimiva ja luotettava, niin mikä ettei. Kiitos teille paljon ja jatketaan näidenkin tärkeiden asioiden äärellä. Hei hei!